Hei, olen Liisa Jaakonsaari ja toimin täällä Euroopan parlamentissa jäsenenä sisämarkkinavaliokunnassa ja ulkoasiavaliokunnassa. Olen myös Euroopan parlamentin ja Venäjän duuman yhteistyövaltuuskunnan varapuheenjohtaja. Nyt mielenkiintoisia asioita on ollut Euroopan neuvostossa paljonkin. Se neuvosto kokoontui tänään keskustelemaan tärkeistä asioista, kuten talous- ja rahaliitosta, Amerikan presidentti Trumpin teräs- ja alumiinitulleista, digiyhtiöiden verotuksesta, Britannian EU-tulevasta erosta sekä Turkista ja Venäjästä. Haluaisin sanoa pari sanaa juuri käydyistä Venäjän presidentinvaaleista. Putin sai vahvan mandaatin jatkaa Venäjän presidenttinä seuraavat 6 vuotta. Vaikka viitteitä jonkinlaisesta vaalivilpistä on, ei ole epäilystä siitä, että presidentti Putinilla on Venäjällä vahva kannatus edelleen. Muutamia päiviä ennen vaaleja Britanniaa kuohutti 2 murhan yritys Salisburyssä. Venäläinen kaksoisagentti ja hänen tyttärensä yritettiin myrkyttää hermomyrkyllä, joka kylmän sodan aikana kehitettiin Neuvostoliitossa. EU-jäsenmaat antoivat eilen lausunnon, jossa totesivat, että on erittäin todennäköistä, että Venäjän valtio on myrkkyiskun takana. Tällä hetkellä Euroopan unioni ei kuitenkaan ole asettamassa uusia Venäjä-pakotteita, mutta luvassa on linjan tiukennus. Jännitteitä on ilmassa. Ja kysymys on, miten luottamusta EU:n ja Venäjän välillä voidaan lähteä rakentamaan näistä lähtökohdista. Ainakaan ei pidä ryhtyä kilpailemaan sillä, kuka sanoo kovimmin. Vaan Euroopan unionin pitää pitää kiinni omista arvoistaan, ihmisoikeuspolitiikastaan, mutta yhteistyötä on kuitenkin sitkeästi jatkettava aloilla, joissa se on onnistunut, kuten arktinen yhteistyö ja rajat ylittävä yhteistyö, esimerkkinä pohjoinen ulottuvuus ja myös people-to-people-yhteistyö, kuten opiskelijavaihto, on edelleen ajankohtaista ja sitä on kehitettävä. Kylmän sodan aikana puhuttiin ydinaseista pelotteena, mutta nyt puhutaan avoimesti siitä, että ydinaseita voitaisiin myös käyttää. Tämä on vakava ja pelottava muutos kansainvälisessä politiikassa. Siihen on Euroopan unionin paneuduttava ja reagoitava.